Arvoisat katsojat, paneudumme pelin tärkeimmän henkilön maalivahdin maailmaan ja ennen kaikkea näiden uusien tulkintojen ja sääntöjen puitteissa. Muistutan vielä, että nollatoleranssi on mullistanut maalin edustapelin ja toinen sääntötulkinta, maalivahdin varusteet, on jo pikkuhiljaa laitettu niin sanotusti kuosiin. Muutoksia on siis tapahtunut. Moderni, voittava maalivahti. Tämän päivän SM-liiga aloitan kolmella nimellä, jotka symboloivat tätä uutta tilannetta. Jani Hurme, pitkäaikainen NHL-tausta, paluu kotijäälle loistavalla tavalla. Sinuhe Wallinheimo, taiteilija Jyväskylästä, palannut kansalliselle ja varmasti myöskin kansainväliselle huipulle. Ja sitten nuori tarkki, Kärppien uusi löytö, kun Chioda vielä kuntouttaa itseään. Mikä yhdistää? Ensimmäinen havaintoni koskee pohjois-amerikkalaista taustaa. Pienet kaukalot, paljon laukauksia, paljon paluukiekkoja ja opetellaan pelaamaan niin, että mihin pohjois-amerikkalaiset yleensä sijoittavat kakkoskiekon, se on sinne aivan yläkertaan. Asian voitte katsoa kaikki noista eri kanavien NHL-pätkistä. Toinen asia, taito. Tämän päivän voittavan maalivahdin pitää olla taitava. Hänen pitää kyetä kontrolloimaan myöskin tämä kuuluisa kakkoskiekko. Miksi? Koska nykyiset säännöt, puolustajat eivät enää voi ottaa sitä vastustajan vapaata mailaa käteen, koska se aiheuttaa jäähyjä. Maalille saa ajaa ja näin ollen maalivahdin pitää kontrolloida ei pelkästään entiseen tyyliin ensimmäinen kiekko, vaan myöskin kakkoskiekko. Ja se aiheuttaa tietysti taitopuolella huomattavia vaatimuksia. Osalla se on kuosissa, osalla ei. Ja kolmas asia, mailapeli. Koska yleensä se kakkoskiekko putsataan mailalla. Ja siihen yhdistyy se, että ei voittava maalivahti voi jäädä sinne jäänpintaan, koska mihin tämänkin syksyn SM-liigassa uskallan sanoa 75% maaleista päätyy, ne päätyy viimeiseen 40 senttiin sinne rivan alle. Ja jos maalivahti pelaa koko ajan vaan jään kautta ja joka ainoa palukiekon jään kautta tai on kyyryssä siellä ylivoimassa viivasta ammutusta kiekosta, niin siellä hartioiden yläpuolella se tila löytyy. Eli nämä kolme ominaisuutta erottavat modernin voittavan maalivahdin. Ja vielä yksi psykologinen ilmiö tähän. Otetaan vaikka case Juuso Riksman. Viime vuonna ässät oli tyypillinen underdog, jossa Riksman ajoi itsensä kansalliselle huipulle. Joukkue lähti alta vastaajana jokaisena iltana. Jääkiekossa on kaksi eri kategoriaa. Hyvä häviävän joukkueen maalivahti. Ja toinen raaka kategoria, hyvä voittavan joukkueen maalivahti. Ja nyt me jäämme katsomaan, onko Riksmanista hyväksi voittavan joukkueen maalivahdiksi. Siihen tämä perussarja antaa vastauksen.